Meillä on SHG:ssä 18 reikäistä kenttää, SHG-luukki ja SHG-lakisto. Viime vuonna on perustettu 3 golfkentän yhteinen sisäharjoitushalli Vantaankosken golfhalli, mikä mahdollistaa sitten meidänkin yritykselle sillä, että me pystytään tarjoamaan meidän pelaajille nykyään niin kuin ympärivuotista laadukasta golfin harrastamista. Ihan huikea vuosi menossa ja tulossa niin taloudellisesti kuin pelimielessäkin, että meilläkin on niin kuin kasvulikin 40% pelaajissa. Ja me vaihdettiin pankkipalvelut 2019 vuoden alusta ja kaikki pankkipalvelut vaihdettiin silloin omaan SPC. Meillä oli tarve löytää meidän näköinen yhteistyökumppani, jonka kanssa voidaan sitten jakaa samoja arvoja ja oma SPn kanssa meillä kyllä synkkasi hyviä asiat alusta lähtien. Halutaan molemmat sitoutua pitkäaikaisiin asiakassuhteisiin ja sitten käytännössä niin kuin siellä on vihreät arvot taustalla ja lähellä ja läsnä on heidän slogan ja se kyllä kuvastaa meidänkin niin kuin asiakaslupausta tai niin kuin miten me halutaan asiakkaita kohdella meille. Oma SP:llä vakuutuin itse heidän palvelukulttuuristaan. Ollaan todella tyytyväisiä siihen niin kuin palvelun nopeuteen ja helppouteen. Et mä itse tykkään siitä ajatuksesta tosissaan, että mä tiedän kelle soittaa, kun mulla on ongelma. Ja sitten mä saan siihen ongelmaan ratkaisun nopeasti. Pitkäaikaisessa yhteistyömallissa niin ihmiset tutustuu toisiinsa ja pystytään rakentamaan luottamusta pidemmälle. Ja varmasti saadaan myös parempia hyötyjä puolin ja toisin.